terve kaikille sinne. Me ollaan hieman myöhässä minun takia, kun mä tuossa kävin kaupassa. Kiitos, kun odottelitte sinne ja kiitos Päivillekin, kun odotteli siellä minua. Tervetuloa Päivi Kaskimäki. Kiva, kun sä pääsit tänne tulemaan. Kiitoksia. Kiitos kutsusta ja ihana oli jälleen tulla. Ja tiedätkö mitä? Mäkin kävin kaupassa ja sen takia mä luulin, että mä oon myöhässä. Niin musta oli ihana, kun säkin olit vähän myöhemmin, niin tämä meni kato synkronismissa ihan täydellisesti. Näin nämä asiat nykyään menee, että synkronismi johdattelee ihmiset just oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan, vaikka mielestä olisi myöhässä, niin sitten onkin ihan täydellisessä ajassa. Kyllä, joo, se on vähän muuttunut tämä ajan henki ja semmoinen niin kuin ulottuvuudet ehkä, että semmoinen itsensä kiusaaminen sen ajan kanssa on loppunut itsellä ainakin, että on ollut niin jotenkin semmoisia pakottavia ajatuksia paljon niin kuin vanhassa elämässä, missä niin kuin koko ajan pyöritteli kaikkia juttuja mielessä ja se niin kuin, että mitä pitäisi tehdä. Nykyään mulla on semmoinen, että ei mun tarvitse tehdä yhtään mitään, jos mä haluan, mutta sitten on löytänyt semmoisia kivoja juttuja onneksi, mitä tykkää tehdä. Niin, että se pitäisi jää pois ja siihen tulee, että no tämän koen tässä hetkessä tarpeelliseksi. Ja sitten onkin siinä luonnollisessa flowssa. Ja en tiedä, niin hyvää kevätpäivän tasausta kaikille ihmisille. Täällä on ollut sen verran synkronismi hässäkkää, että mä en ole muistanut tarkistaa, että mikä se tarkka kellonaika sille on, mutta tänään se nyt on tämän vuorokauden sisällä kevätpäivän tasaus, jota juhlitaan siis ympäri maailmaa erilaisilla voimapaikoilla Stonehengeissä. Muun muassa maijoillehan tämä on ollut kaikista tärkein aina semmoinen vuoden tärkeä hetki. Chichen Itzalle pyramidi muodostuu auringon varjosta se sulkakäärmeen hahmo, joka yhdistyy siellä alhaalla oleviin käärmeen pääpatsaisiin. Ja sitten on ollut vaikka Ponambac on myös Meksikossa semmoinen valtava pyramidi, siis varmaan miljoona tonnia painava. Sen huipulla on semmoinen pikkuhuone ja siellä huoneessa on semmoinen pikkutolppa. Ja just siihen tolpan päälle, sen pienen ikkunan kautta, osuu kevätpäivän tasauksessa auringonsäde. Et ne on ihan käsittämättömiä muinaisien sivilisaatioiden huikeaa tietoisuutta ja insinööritaidon näyttöjä, miten ne on pystynyt asentamaan niin valtavan rakennuksen niin, että just kevätpäivän tasauksessa, just siihen pikkutolppaan, joka on ehkä muutama 10 senttiä korkea, niin just silloin siihen osuu auringonsäde. Ja myös on perussa Machu Picchulla. Sitten kun mennään Perun puolella Machu Picchulle, niin Machu Picchu huipulla siellä tosi korkealla, hyvin vaikeasti mentävässä paikassa on se rauniokaupunki ja siellä on 4 temppeliä. Tulen temppeli, veden temppeli, maan temppeli ja ilman temppeli. Ja siellä myös on havaitaan tämä sama, että tulen temppelissä on tietty kohta ja juuri kevätpäivän tasauksessa auringon säde osuu just siihen tiettyyn pikkualttariin. Eli tämä kevätpäivän tasaus on ollut kyllä kaikille muinaisille meidän planeetan sivilisaatioille todella tiedossa ja sitä varten on rakennettu. Se näkyy vaikka Maltan temppeleissä, miten ne on rakennettu. Niin täällä on tiedetty kevätpäivän tasauksen merkitys ja mä ymmärtäisin, että se on ollut hetki, jolloin tältä planeetalta on jotenkin pystytty auringon avulla ja sen tasaushetken avulla kartoittamaan tämän planeetan asento suhteessa muuhun linnunrataan, ymmärtämään tämän planeetan syklejä, vaikka minkä maijatkin on siihen pitkälaskukalenteriin laittaneet tai tähän Tzolkin kalenteriin, jota me tässä kohta katsotaan sun kartan kautta.
Että missä syklin vaiheessa tämä planeetta on, missä suhteessa linnunrata galaksiin, eri tähtijärjestelmiä, ennen kaikkea tuohon meidän tärkeimpään tähteen, eli meidän näkyvä aurinko. Että hyvin merkittävä päivä. Mielenkiintoista. Nähdään mitä jotenkin hienoa siinä on se, että kun nykyään tämä meidän yhteisöllisyys tai tämmöinen, että täälläkin ihmiset on läsnä ja mukana, niin sitten se on kiva niin kuin myös kysyä ja nähdä, miten muiden energioiden kautta se ilmenee se kevätpäivän tasaus. Että, täällä oli jotain kommenttejakin tullut. Täällä oli kysymys, että onko Päivi muuttanut? En ole vielä muuttanut. Mä vaan täällä pakkaan, kuulkaa, ja tänä aamuna just innostuin suunnittelemaan muuttoprosessia. Täällä pakataan ja myydään kaikkea vanhaa, ja sen tiedän, että Orimattila suunnalle on menossa, mutta ei ole vielä löytynyt sitä kotia sieltä. Et en tiedä, mihin ne muuttokuormat sit viedään, mutta se selviää sitten mennessä. Joko ne vie varastoon, vuokra-asuntoon, tai sitten se uusi koti on löytynyt. Tai sitten löytyy vielä joku neljäs tai viides vaihtoehto. Ihmiset välittää täällä. Kiitos. Joo, hei, sellainen kysymys. Tai niin. Sano vaan. Sellainen kysymys liittyen tähän kevätpäivän tasaukseen. En tiedä, ootko sä, Mikko, huomannut, tai onko nyt meidän kuuntelijat huomannut sellaista, että viime viikkoina on itse asiassa ja viime päivinäkin ollut tosi jotenkin hidas, raahaava energia, semmoinen pysähtynyt, ihan puuropäinen olo, kaikki on vähän levällä ja sekaisin ja unohtelee asioita ja keskittymiskyky, muisti on mennyt, keskittymiskyky on jotenkin semmoinen ihan pihalla vähän asioista, että mikä viikonpäivä, mitä piti tehdä tänään. Kaikki menee sellaisessa vähän puuromaisessa hitaassa. Se on toisaalta ihan hyvän olonenkin, mutta se on ollut sellaista niin kuin hidasta, tahdotonta. Ihan niin kuin, että mikä ei välillä kiinnosta. Kaikki on ihan niin kuin, että vitsi olkoon, en halua, en tiedä ja jääkö jonnekin myöhempään. Ja siis semmoinen niin kuin, ihan niin kuin koko universumi olisi vähän hidastanut. Semmoinen niin kuin hidastanut tälle ja sitten se energia on ollut sen mukainen. Ja siihen on liittynyt jotain päänsärkyä, kolmannen silmän särkyä, silmäoireita, niskajumia, itkua ilman syytä, vähän niin kuin kuoleman tuntemuksia, joku kuolee pois, vähän desperaado, toivottomuuskin. Seuraavassa hetkessä kaikki hyvin, niin kuin hyvin erikoisia tunnelmia, suolisto reistaa, syödään, ei syödä, ahmitaa, ei halukaan mitään. Niin kuin semmoinen, niin tämmöinen ollut niin kuin jotenkin viime viikkoina. Ja sitten tänä aamuna, kun heräs, niin ihan niin kuin tulppa olisi niin kuin lähtenyt pois tai joku piste olisi saavutettu. Ihan niin kuin tämä planeetta sykleissään tai sen universumin yhteydessä olisi niin kuin ensin olisi hidastettu ja nyt ollaan ankkuroitu siihen kevätpäivän tasauksen tasapainoon johonkin yhteyteen. Ja nyt sitten ihan semmoinen niin kuin aamulla, ennen kuin avasi silmiäänkään, niin oli jo ihan eri energiat, semmoinen säpinä ja tosi positiivinen. Ja niin kun kävin kaupassa, niin huomasin, että nyt kaikki ihmisetkin on paljon sähäkkäämpiä ja liikenne ja kaikki on niin kuin sellaista vapautunutta. Et ihan niin kuin olisi puristunut jonkun synnytyskanavan läpi ja plops, tultu niin kuin tasapainoon valoon. Aivan huikeat energiat, niin kuin semmoinen juhlapäiväenergia. Ja mulla oli muutenkin eilen semmoinen, mulle tuli vaan, että viimeinen päivä pimeyttä, että jaksetaan vielä tämä. Niin kuin ihan semmoinen raahaus. Ja sitten aamulla niin kuin, tadaa, valon aika on syntynyt. Ja mun mielestä se on paljon syvemmin kuin vaan nyt tähän yhteen kevätpäivän tasaukseen, tähän yhteen vuoden kiertoon. Että ikään kuin
tällä planeetalla se uusi kultainen planeetta, se uusi kultainen aikakausi olisi jotenkin nyt niin kuin syventynyt enemmän totta, niin kuin todellisempi. Se, mitä me olemme tänne tulleet rakentamaan, ikään kuin se näyttäytyisi nyt, että jes, joku synkkä, pimeä haasteputki on nyt käyty läpi, on synnytty siihen uuteen, niin kuin love born, niin kuin lentokoneet on niin kuin airborne, niin ollaanko me nyt niin kuin love born, niin kuin synnytty rakkauteen esimerkiksi. En osaa sanottaa, mutta tällaisia fiiliksiä mulla. En tiedä, ootko sä huomannut, Mikko, tai onko muut ihmiset huomannut? Kyllä tää jotain tuli. Joo, Erja sanoi, että kyllä, ja ärtynyt ja päänsärkyä. Mm. Kiukkuhermo tiukalla, sanoi EP. Mullekin näkyy jotkut näistä. Ja Tuija sanoi, että valtava väsymys, EVVK-meininkiä yleisesti ihan joka asia. Just tämä, että ei voisi vähempää kiinnostaa. Vaikka niin kuin, ei pysty väkisin, ei pystyisi puskea enää, vaikka ennen on pystynyt. Se on ihan niin kuin, että en jaksa, että en pysty enää tota. Joo, pikkasen tahmeita menoa. Niin, ja kundalini-energia nousee lujaa. Se on muuten ihan totta, että tämän kaaoksen ja tahmeuden kaiken keskellä, niin olette ehkä huomannut, että oma intuitio on todella terävä. Tai se semmoinen niin kuin selvä tietoisuus on syntynyt tässä näiden ylösnousemusoireiden keskellä. Et me ollaan niin synnytty jo uudeksi ja aistit herkistyy sen takia, koska me säädytään aistimaan entistä selvätietoisemmin. Et kun katsoo uutisia, niin okei, toi on ihan tarinaa, toi ei ole totta, tuolla on taustalla joku muu. Tai mikä tahansa maallisessa tai henkisessäkin jutussa, niin kaikki mikä on epäaitoa, niin sille tulee semmoinen, että ei kuulu mulle, ei resonoi, näkee niin kuin sen tarinan läpi. Joo. Sano vaan. Ja itse asiassa tämä kevätpäivän tasauksen energia majakalenteri Tzolk'inissa, se on sininen galaktinen apina. Galaktinen sointu on ennen kaikkea sellaista tekemistä, jossa tunnistetaan tinkimättömät, lahjomattomat omat rajat. Ja apina edustaa sisäistä näkijää, sisäistä lasta. Se, joka pitää ne paratiisin avaimet meille kullekin siellä käsissään, sydämessämme. Ja apinahan on viisas viattomuus. Eli niin kuin yhtä viaton kuin lapsi, joka sanoo, että kuninkaalle on vaatteita. Ja sitten siihen yhdistyy se viisaus, elämänkokeneisuus, että hei, tämä ei ylitä enää mun sydämen uutiskynnystä. Semmoinen niin kuin sisäisen tietäjän aidon viattoman näkijä voima vaan nyt vahvistuu. Eli tätä on tiedossa siis jatkossakin. Ja apinahan on, sehän paljastaa kaikki. Se vetää kaikki roolihahmot alas ja paljastaa kaiken epäaidon. Vaikka se onkin semmoinen ilottelija. Otan täältä nämä kommentit, mitä vielä liittyy tuohon aikaisempaan sun kysymykseen. Mä en itse siihen kyllä vielä vastannut, mutta joo, aurinkoleijona ainakin tänne mulle näkyy hänen kommentti, että on ollut haastavaa ja että hän on, olen yrittänyt päästä kontrolloinnista irti, niin se helpottaa. Juuri se. Sitten täällä oli mun mielestä vielä yksi kommentti, minkä voitaisiin ottaa tuohon. Tuossa oli mielenkiintoinen. Joo, Juha. Ennen ihminen mukautui luonnon kiertokulkuun niin valo ja ravinnon mukaan. Eino Leino runossaan totesi, toivoton taisto taivahan valtoja vastaan.
Siis mä niin komppaan. Eino Leino on mun lempirunoilija. Ihan kanavoinut sen hymyilevä Apollo teoksensakin. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä, että nykyihminen on unohtanut tämän nämä luonnon syklit ja sen, että me ollaan yhtä tämän planeetan syklien kanssa. Ja kun me yritetään mennä tuon patriarkaalisen rahan ja vallan ja tehokkuuden syklissä ja tämän gregoriaanisen epäluonnollisen kalenterin syklissä, niin me ollaan hyvin epäsynkössä tämän planeetan kanssa. Me itse asiassa rikotaan tämän planeetan energiakenttää ja sen hyvinvointia. Ja toi on niin totta, että suomalaiset heräävät eloon keväällä ja kuolevat syksyllä, kirjoittaa Juha. Kesällä tehokkuutta ja loppusyksystä maaliskuun alkuun sitten varmaan niin sitä sisäänpäin kääntämistä, sadosta nauttimista. Kyllä. Kiitos aurinkoleijona, kun sanot, että oi huikea vieras minunkin Maija-opettaja ollut. Kiitos. Siis suomalaisethan muuttaa jonnekin aurinkorannikoille ja Miamiin ja vaikka mihin, ja sitten ne parin vuoden päästä muuttaa Suomeen takaisin, koska siellä ei ole näitä selkeitä vuodenaikoja. Ne on jotenkin meidän sisään rakennettu. Joo, nekin kyllä. On. Mä itse jotenkin oppinut arvostaa sitä, että se vaatii tosi paljon niin kuin ihmisenä elämiseltä, että kun on tämä kuiva keli, niin sitten tavallaan, että miten pitää sen kosteustasapainon niin kuin myös sille ravinnon kanssa, että syö semmoista ruokaa, mikä niin kuin auttaa sitä ihoakin jaksa paremmin silleen, että se ei ole ihan itsestäänselvyys ja tämä meidän niin kuin ruokavaliotottumukset on niin päin pyllyä. No niin. Eikö joku ole sanonut, että 90% ruokakaupan tavaroista on jopa ihmiselle kelpaamatonta? Että meidän pitäisi palata niin kuin siihen luonnonmukaiseen ravintoomme ehkä enemmän. Mulla on ruvennut ruokavalio olemaan vähän semmoista venäläisempää, että mä vedän vaan smetanaa monta pakettia päivässä ja välillä mä oon ruvennut omenahilloakin himoitsee ihan hirveästi, tekee mieli aina, että se on hyvä muuten, jos tekee jotain vihanneksia, niin laittaa siihen smetanaa ja sitten omenahilloa ja loistavaa. Vitsi, mitä yhdistelmä. Kuulostaa herkulliselta. Joo, se on tosi hyvä. Mä vahingossa löysin sen, mutta joku oli kertonut, että on joku semmoinen venäläinen herkku, että on niinku smetanaa ja sitten siihen heitetään hunaa ja sitten oliko vielä jotain muuta? Suolakurkkuja. Niin, suolakurkku, joo. Ja tämäkin on kuullut, että suolakurkkuja ja hunaa ja sellaisenaankin. Ja sitten vielä smetanahan kruunaa kaiken. Joo, no, tämmöiset niin. Meillä on kevätpäivän tasauksen aika. No, mutta kato, sä oot keltainen tähti Maija syntymämerkiltä, lunaarinen keltainen tähti sinä olet Mikko Maija syntymämerkiltä, niin tähteenhän liittyy kaikki tämmöinen kokeilevaisuus ja uteliaisuus, kun tämä sininen apina, mikä on päiväenergia, on sulle itse asiassa samankaltainen, eli se on sun leikkikaveri niin sanotusti. Niin kaikki tällaiset yllättävät ratkaisut liittyy sun ihan persoonaankin. Ja sitten semmoinen niin kuin arjen pienistä iloista nauttiminen. Niin en yhtään ihmettele, että sulla on tällainen smetana, hunaja käynnissä siellä suolakurkulla silattuna. Anna äsken. Joo, sori, mä keskeytin. Joo, ei mitään. Niin, että minkälainen jakso on alkamassa ja hän on sininen myrsky Maija-merkiltään. No kurkataanko vähän, että missä ollaan nyt menossa tässä Maija-kalenterissa, joka myös täällä mun taustalla näkyy vähän. Tämän päivän energioissa täällä lukee, että eheyden löytäminen toiveiden taikalampusta. Eli niin kuin
kaikki, minkä unelmoit, niin tänään kannattaa ehdottomasti nämä voimat käyttää, koska kaikki on mahdollista, niin oikein todella rohkeaan unelmointiin. Ja se on sitä apinan teemaa, galaktinen apina. Mutta mä voisin jakaa mun näyttöä ja näyttää, missä kohti me ollaan menossa Maija-kalenterissa tänään. Ja sitten me voitaisiin katsoa vähän, Mikko, sun karttaa, niin ihmiset samalla näkee, että mistä kaikki koostuu tuossa. No niin. Tähän niin. Tää täällä nyt jakaa näytön. No niin. Näkyykö kaikille nyt tällainen keltaisen tähdenkuva? Näkyy jo. No nyt mä vähän toiseen. Näkyykö nyt tämä Tzolk'in kalenteri, tämä ruudukko? Joo. Loistavaa. Niille, jotka ei tiedä, niin tämä Maija-kalenteri Tzolk'in on tämmöinen, että yksi ruutu on yksi vuorokausi. Ja yksi ruutu on yksi päivä ja jokaisella päivällä on numero. 1, 2. Sitä seurataan numerojärjestyksessä tälle ruutu, eli päivä kerrassa aina ylhäältä alaspäin tämä yksi kanava kerrallaan. Ja sitten kun tullaan tänne viimeiseen ruutuun, eli päivään, joka on 260, niin tämä on siis 260 päivää pitkä kalenteri. Eli noin 9 kuun kiertoa. Eli yksi tämän planeetan tärkein rytmi. Mutta tämä ei ole siis mikään aurinkokalenteri 365 päivää eikä kuukalenteri. Kukaan ei tiedä, miksi muunaisilla maijoilla oli tällainen siellä Väli-Amerikassa. Arvioita siitä, että olisi tehty muutama tuhat vuosi ennen meidän ajanlaskua, mutta sitäkään ei kukaan pysty varmasti sanomaan. Tämän ajatus on se, että tässä on 20 erilaista symbolia, eli jumaluutta. Nämä, jokaisella päivällä oli oma jumaluutensa. Ja yksi jumaluus hallitsee aina koko sitä, kun se on siinä vasemmalla vaakarivin reunassa, niin kaikkia niitä sen vaakarivin päiviä. Ja tässä on 20 jumaluutta ja sitten tässä on 13 erilaista tällaista sointua, jotka on täällä ruudun keskellä, niin nämä viiva- ja pistehässäkät. Niin nämä symboloi numeroita. Ja muinaiset maijat on merkannut numeroita niin, näitä on 13 erilaista sointua. Muinaiset maijat on merkannut numeroita niin, että yksi piste tarkoittaa lukua 1 ja viiva tarkoittaa lukua 5. Eli silloin kun on yksi viiva ja yksi piste, niin kuin tuossa ruudussa 6 vaikka, niin se tarkoittaa lukua 6, sointu numero 6. Viiva ja 2 pistettä, niin se on siis 5+2, eli luku 7. Viiva ja 3 pistettä, se on luku 8. Ja niin edespäin. Niin tänään, kun on kevätpäivän tasaus, niin me olemme ruudussa 151, ja se on tässä. Ja jos katsotte, niin siellä ruudun keskellä on nyt viiva, ja sitten siellä on 3 pistettä, eli tämä on 5+3, eli luku 8. Ja sen nimi on galaktinen. Mutta tänään on siis kasisointunen päivä, Tzolk'inissa päivä, eli kin numero 151. Ja sitten vaakariviltä katsotaan, niin tadaa, symboliksi tulee apina. Ja tästä tulee se, että tänään on sininen galaktinen apinan päivä, päivä numero 51. Tai ihan vaan, että kasisointunen apinan päivä. Ja tämä kasisointu soinnutana kertoo, että minkälainen tekeminen on suotuisaa, miten galaksista tuleva energia virtaa tänne ja mitä se laittaa liikkeelle meidän planeetalla. Mikä on tämän päivän toiminnan tahti? Miten energia virtaa täällä tänään? Kasisointu on semmoinen, se luo rauhaa, harmoniaa, tasapainoa, se kannustaa, sparraa, tsemppaa, valmentaa. Se on semmoista hyvin rakkaudellista. Eli tänään voisi olla vaikka hyvä päivä tavata joku haastava ihminen tai kokoontua tälleen yhteen jakamaan kannustusta toinen toisillemme. Eli se on tämän päivän toiminnan tapa, tämä sointu, tämä 8, joka on tässä ruudun keskellä. Mutta sitten apina tuo siihen toimintaan sen ytimen. Ja sininen apinaan tosiaan siihen liittyy kaikki ilo, huumori, yhteisöllisyys, luovuus, keppostelut, monilahjakkuus, mutta se on myös se viaton sisäinen näkijäsi, jota mikään eikä kukaan voi huijata.
ja se viaton viisaus sinussa. Ja kasisointuisen päivän energia myös se lahjomattomat omat rajat ja tinkimättömyys sille omalle sisäiselle näkijälle, niin siitä muodostuu se harmonia ja tasapaino. Mutta apinahan avaa sulle universumin aarrearkut. Sen takia päivän motto voisi olla tämä just, että eheyden löytäminen toiveiden taikalampusta, jossa kaikki äärettömät mahdollisuudet ovat käsilläsi. Niin tänään päivä 151, niin huomenna mennään päivään 152. Siellä onkin sitten viivaa 4 pistettä, eli 8 sointu, niin huomenna se onkin 9 sointu. Ja sitten symboliksi tulee tämä seuraava, eli tämä keltainen ihminen. Ja sitten 153 kymppisointuja taivaanvaeltaja. Eli ruutu kerrassaan mennään ja eletään. Ja se jokainen päivä, niin kuin tunnustelet, niin se toiminnan tahti on erilaista. Eilen oli 7 sointu ja se on hyvin äärimmäisyyksien sointu, että se vei tällä kertaa kyllä tosi hitaisiin ja syviin energioihin. Niin. No, tämä oli nyt pikakelaus, miten seurataan tätä kalenteria. Sitten aina kun tullaan ruutuun 260, niin seuraavana päivänä aloitetaan uusi kierros. Päivästä numero 1. Et seuraavan kerran me ollaan tämän kalenterikierroksen lopussa 7.7. eli heinäkuun 7. päivä. Silloin jokin on taas synnytetty valmiiksi. Mutta sitten huomaatte, että tässä on tällaisia lilanvärisiä ruutuja nyt pötkylässä ja tänäänkin on semmoinen. Niin nämä lilanväriset ruudut eli päivät on galaktisen aktivaation porttipäiviä. Ja on näkemyksiä, että muinaiset maijat pitivät yhteyttä täältä maapallolta muun muassa Plejadien eli seulasten tähtijärjestelmään juurikin näiden porttipäivien aikana. Ja täällä on nämä 2 vahvaa porttipäiväjaksoa, jossa me nyt ollaan menossa. Ja nämä esimerkiksi aiheuttaa niitä erikoisia oloja, hyytymistä, särkyjä, ihmeellisiä unia. Välillä on tosi virkeä, välillä ei nuku yhtään, ei tarvi unta. Välillä on niin, että nukkuu 10 tuntia ja se silti tarvii päiväunet. Eli meille töhöttää jotain poikkeuksellista tähdistä ja galaksin keskuksesta nyt aika tullut jo tuossa niin 15.3. kun aloitettiin tämä porttipäiväjakso ruudut 146, niin tänne on todella voimalliset energiat virranneet ja ne on saattanut laittaa liikkeelle näitä väsymisoireita, kehon oireita, särkyjä, kipuja, aktivoida. Ne niin aktivoi tämä energia meissä uinuvaa kapasiteettia, potentiaalia. Ja me ollaan niin vähän niin rakennustyömaana, ikään kuin päätettäisiin syntyä uudeksi, mutta pistetään kaikki koko kroppa uusiksi, mutta se on vähän sama fiilis kuin, ja tietoisuus uusiksi, mutta se on vähän sama fiilis kuin olisi päättänyt remontoida talonsa, mutta asua siinä talossa samaan aikaan. Että siellä hermosto, DNA, aistit, kaikki on nyt niin työn alla. Me niin synnytään uudeksi siihen entistä korkeaviritteisempään tietoisuuskehomme. Ja siitä nämä oireetkin sitten usein johtuu, mutta myös se kertoo, että galaksista tuleva energia pysäyttää, hiljentää, ottamaan vastaan noita energioita lepäämään. No kun sininen myrsky kysyy, että millaiset energiat, niin sininen myrskyhän on aina joka 4. vuosi keltaisen siemenen energiassa, niin tämähän on sulle sinisenä myrskynä aika tärkeää jaksoa. Me ollaan nyt sellaisessa 13 päivän jaksossa, joka alkoi tästä ruudusta 144. Aina ykkössoinnulla alkaa tämmöinen 13 soinnun jakso. Ja se loppuu tänne 13 sointuun. Niin me aloitettiin tästä ruudusta 144 keltaisen siemenen aaltojakso. Ja se alkoi tällä kerroksella. Tässä oltiin 13.3. Ja tämä keltaisen siemenen aaltojakso jatkuu aina tänne ruutuun 156, siellä on se 13 sointu, niin täällä me ollaan sitten 25.3. Eli keltaisen siemenen teemoissa tämä siemen nyt vartioi, aktivoi koko tätä 13 päivää, vaikka siellä joka päivä energia vaihtuu, mutta siemen on siellä semmoinen niin kuin suojelija. Ja siemen edustaa
sellaista laatua, ja se on nyt laittanut myös kaikissa meissä liikkeelle nämä, että jos ajattelet niin kuin siementä, vaikka tammen siementä, niin sen, siihen siemeneen on koodautunut koko se informaatio siitä tammesta, millaisiin mittoihin se pikkunen siemen voi kasvaa valtavaksi tammipuuksi. Ja samalla tavalla meissä ihmisissä, jotka olemme syntyneet tänne planeetalle tähän tärkeään 26 000 vuoden syklin taitteeseen synnyttämään tätä planeettaa uusiksi, niin meissä on tähtisiemen. Ja se tähtisiemen meissä nyt avautuu muistamaan entistä enemmän näissä vahvoissa energioissa, että millaisiin mittoihin mä pystynkään kasvamaan, miten mun aivot, kapasiteetti voi laajentua, mitä tietoa DNAsta voi avautua, miten vahvat ja herkät mun aistit voi olla, ja miten mun valoaivot voi aktivoitua, mitä kaikkea tietoa meidän kehossa onkaan, niin se on se meidän tähtisiemen, joka siellä pyrkii sitä nyt availemaan. Ja nämä vahvat energiat tuo sen, niin kuin, että okei, nyt me voidaan taas avautua. Ja siksi meillä on näitä oireita. Näin minä ymmärtäisin tämän asian. Jos resonoi itselleen, niin great. Mutta jos ei resonoi, niin sitten ei resonoi. Eli tämä siemenen teemoissa ehdottoman tärkeä olla vapaa. Eikä ottaa keneltäkään ulkopuolelta mitään asioita pureksimatta. Että onko tämä mulle totta, resonoiko tämä mulle. Toteutuuko tässä mun vapaus? Koska siemen edustaa ehdottomasti vapautta virtailla täysin yksilöllisiä omia reittejä. Ja elää just kuten haluaa, rehotella just omalla tavalla. Et tällä jaksolla myös opiskellaan itseluottamusta siemenen teemoissa tämä 13 päivää. Itsetuntemusta, sisäiseen näkijänsä luottamista. Ja sitten täällä on vielä nämä vahvat energiat, niin voisiko sanoa, että todella voimakkaasti nyt paluuta siihen omaan voimaan, muistamaan kuka on, mikä on todellinen vapautesi ja se semmoinen niin kuin aidoin itsensä hyväksyntä yhtään menemättä mihinkään maailman lokeroon tai muottiin enää. Ja aika sellaista. Senkin takia voi olla vahvoja tunnejuttuja, koska kaikki, mikä ei ole enää itseä varten tai jossa se paras itselle ei toteudu, niin siellä kyllä ärsytyskynnys on matala, koska tunteinahan ne asiat meille tuodaan, mitkä meidän pitää tunnistaa, että mitkä ei ole meitä varten. Niin tällaiset energiat meille kevätpäivän tasalle. Joo, sattumoisin nostin eilen yöllä, mullakin meni vähän, jotenkin taas meni myöhäiseksi ja tuossa yöllä tuli semmoinen olo, että olisin halunnut käydä kaupassa yölläkin, kun tuolla on semmoinen 24H-kauppa, mutta sitten ei mene bussit, niin sitten jouduin siinä. Siis mulla oli ihan semmoinen niin kuin kunnon nälkä ja sitten mulla, mä juon vaan tuota lähdevettä, niin lähdevesikin loppui, niin sitten mä olin silleen, että joo. Mitähän sitä oikein, että sitten mä aloin, mulla on tuommoinen Egypti tarotkorttipakka, minkä mä ostin tuolta Vaasan festivamagikasta, niin mä en koskaan nostanut siitä korttia, mutta mulla tuli sellainen, että mä nostan kortin sieltä ja sitten mä nostin sieltä ylipappi, tuon hierofanttikortin ja kirjoitin sitten kaikki ylös siitä, mitä se niin kuin tarkoittaa ja mä nostin sen sillä intentiolla, kun on ollut jotenkin niin semmoista aikaa, että ei ole päätä särkenyt, mutta on niin kuin pää on niin, kuin niin täynnä sitä, mitä kaikkea on tapahtunut. Että on niin kova vauhti ollut tässä itsellä, että olin viikon Lapissa ja nyt jo tekee mieli mennä takaisin sinne, että pääsis vähän miettimään. Mitä tässä oikein tapahtuu. Niin se ylipappikortti tuli just hyvää kohtaa, koska siinä puhuttiin siitä, että ei kannata keksiä pyörää uudestaan ja silleen tavallaan, niin kuin, että siinä mielessä, että
että se opettajuus meissä ja se oppilas, että tässä ajassa jotenkin pitäisi miettiä sitä, että pitäisikö lähteä jonkun mentorin oppiin jossain asiassa tai vai, ja sitten se toinen puoli oli se, että vai onko jo käynyt sen oman oppiläksyn ja voiko nyt lähteä niin kuin niillä työkaluilla tekemään jotain yhteisöllistä yhteistyötä, että jotenkin tuodaan sitä, sen kortin kautta tuotiin se, että nyt kun jotkut kortit on enemmän sitä hallitsijakortti, vaikka sitä, niin kuin että on itse se yksi ainoa ja sitten siinä kuvassa on yksi ihminen, niin siinä tässä ylipappikortissa oli niin kuin se ylipappi ja sitten sen jaloissa on kaksi jotain henkilöä kuuntelemassa sitä ylipappia. Niin se varmaan voi herättää ihmisillä eri elämäntilanteissa erilaisia asioita, mutta en mä tiedä, liittyykö se sitten kollektiivisesti tähän aikaan vai oliko se minulle. Mutta kuitenkin se oli mielenkiintoinen miettiä sitä, että onko, niin kuin, vaikka omalla kohdalla voin sanoa, että ei resonoinut ollenkaan se, että mä nyt lähtisin jonnekin oppiin vielä niin kuin silleen, tässä kohtaa. Että kyllä varmaan myöhemmin sitten elämässä, mutta nyt tässä hetkessä niin tuntuu, että pitää niin kuin luottaa siihen, että nyt on jo opittu ihan niin kuin pitkän kaavan kautta ja sellaisella elämänkoulumeiningillä, niin kyllä voi lähteä ihan rohkeasti toteuttamaan niillä asioita. Joo, tiedätkö, saanko jakaa, mikä ajatus mulle tuli tuosta ylipapista? Joo. Niin kuin, että ylipappi on, löytyy sinusta itsestä, että sä oot niin kuin syntynyt siihen sun ylipappeuteen itsessäsi. Koska jotenkin se, että me ollaan niin ulkoa ohjautuvia tai opittu sellaiseksi, niin on tosi tärkeää, että me löydettäisiin se, että se kaikki, että kääntyä sisäänpäin sen takia, että lähtisi ulkopuolelta hakemaan sitä opettajaa tai ylipappia, vaan niin kuin, että löytää se itsestään. Jotenkin tälleen mulle tuli. Ja varsinkin, jos sulla ei edes resonoinut se, että sä lähtisit kyselemään ulkopuolelta. Joo, kyllä mulla on itsellä ihan sama fiilis. Ja sitten se oli vielä hauska, koska siinä oli vähän niin kuin nykyaikaisesti täsmennetty suomen kielellä se niin, että ennen vanhaan se on voinut olla kirjan kirjoittamista tai niin kuin, että millä tavalla sitä pystyy jotenkin ruveta tekemään sitä muille tietouden jakamista tai tällaista, mutta sitten siinä mainittiin, että tai sitten voi tehdä podcastin. Niin. Tässähän sitä tehdään, että mulla niin. On itsellä se, että tavallaan se ruokkii niin kuin molemmin puolet, että sitä itse pääsee niin kuin avaamaan ajatuksia, mutta sitten se, että kun säkin tulit tänne vieraaksi, niin se on niin kuin, siis siinä, se on niin kuin niin huikea juttu, mitä me pystytään tehdä tämän tietouden kanssa nykyään, tämä, että me voidaan kohdata näin lyhyellä kynnyksellä, niin vähän kaupassa käydä sitä ennen, mutta sen kynnyksen kautta. Mutta kuitenkin niin ihan mielenkiintoista aikaa sille, että mitä kaikkea tämä tulee olemaan, tämä kulta-aika, mistä puhutaan. Joo, se on itse asiassa aika jotenkin, mä ohjauduin pitkästä vuosien jälkeen lukee David Wilcockin kirjaa Lähdekenttä. Ja hänhän siinä 2000-luvun alussa, kun se on julkaistu, niin hänhän siinä puhuu tästä kultaisesta ajasta ja oikeastaan pyramiditeknologiasta, kaikesta. Ja kun se on vähän niin kuin semmoinen henkinen ensyklopedia, että kun siinä on niin hyvät ne lähteet ja kaikki tutkimustieto ja kaikki, että jos sen jostain saa käsiinsä, en tiedä. Mä oon kuullut, että ihmiset on etsinyt sitä lähdekenttää, mutta se on jotenkin hävinnyt, sitten ei saa mistään ostettua, paitsi ehkä käytettynä jostain. Mutta voisiko sanoa, että semmoinen kultaisen ajan käsikirja. Okei, mielenkiintoista. Joo. Katsotaanko sun kartta, koska tämä itse asiassa tämä keltaisen siemenen aaltojakso on sulle aika tärkeä. Joo, saanko mä ottaa tähän väliin yhden kommentin sitä ennen? No, niin. Mä otan tässä, kiitos aurinkoleijonalle, kiitos, mä menen ostaa kahvia.
tällä radalla. Ja sitten kiitos EP:lle. Mä käyn ostamassa kahvikermat tällä rahalla. 8 päiväksi, noin 4 päiväksi ehkä justiin. Joo, nyt voidaan jatkaa. Joo. Joo, niin. No, kun lupasin, että katsotaan sun karttaa, niin mäpäs jaetaan taas vähän näyttöä. Niin voitte kaikki muutkin vähän oppia, että mitä kaikkea syntymämaija merkkisi sisältään. Siis jokainenhan voi mennä niin kuin päivikaskimäki.com-sivustolleni ja siellä löytyy semmoinen kohta kuin syntymämaijamerkki laskuri. Ja se on semmoinen laskuri, jossa on ohje, että pääs syntymäaika tähän, niin saat tietää, mikä on sun maija syntymämerkki. Ja sitten sieltä tulee, että vaikka Mikko on nyt syntynyt 1.4.93, niin kun hän laittaa sinne ruutuun sen syntymäaikansa, niin siellä tulee, että syntymämaijamerkkisi on KIN 28. Solkin kalenterissa se on tässä. Ja sen nimi on keltainen lunaarinen tähti. Ja tämä kaikki teksti tulee siihen. Ja sitten siihen tulee niin kuin 4 muutakin merkkiä siihen ympärille. Et kun Mikon syntymämajamerkki on keltainen tähti ja sitten hänellä on se lunaarinen kakkossointu, niin hänelle tulee tänne ylälaatikko opasenergiaksi keltainen aurinko. Ja tähdelle on aina samankaltainen laatu on sininen apina, jonka päivä on tänään. Eli tämä on sulle suotuisa päivä, Mikko, sun syntymämerkin kautta. Samankaltainen energia, sua tukeva, sua niin kuin kannustavaa tänään, kun nämä apinaenergiat on nyt kalenterin mukaan menossa. Mutta sun syntymämerkille sitten myös punainen taivaanvaeltaja, eli tämä on se sun alitajunta ja sitten haaste on sun, valkoinen peili on sun haaste. Ja sun opas on keltainen aurinko. Niin tämä on se, Mikko, se sun syntymämaijamerkkisi kartta. Ja se tosiaan määräytyy, ja tämän sä saat sieltä, kun menee sinne mun sivuille siihen laskuriin, ja sitten sieltä saa aika laajan luonnekuvauksen, että tervetuloa päivikaskimäki.com-sivustolle ja syntymämaijamerkki laskuri. No Mikalla se on tämä keltainen lunaarinen tähti? Eli näkyy kaikille nyt tämä ruudukko? Näkyy. Taas. Niin se syntymämaijamerkki määräytyy sen mukaan, että mikä päivä tässä maijakalenterin solkkinissa on silloin, kun ihminen syntyy. Ja silloin kun sä synnyit, niin oli tämä KIN, eli päivä 28, ja sen nimi on keltainen lunaarinen tähti. Se määrittelee, että se on sun syntymämaijamerkki, eli sun galaktinen allekirjoitus. Ja toi sointu tuolla keskellä 2 pistettä nimeltään lunaari, niin se tarkoittaa, että mikä on sulle ominainen tapa toimia. Sä oot punnitseva, harkitseva, tarvitset vaihtoehtoja ja pyrit aina synnyttämään sellaista tasapainoa, harmoniaa, jossa on niin kuin asiat tasapainossa. Ja sä saatat joskus vatuloida ja miettiä ja pohtia pitkäänkin ennen kuin sä toimit. Koska sä jotenkin alitajuisesti ymmärrät, että sun toiminta heijastuu myös sun ympäristöön. Ja että sä pyrit toimimaan mahdollisimman niin kuin tasapainosta käsin. Ja sun syntymämaijamerkki on sinisen käden aaltojaksossa, eli sussa on näitä sinisen kädenkin persoonapiirteitä. Katsotaan tähteä kohta lisää, mutta käsi on se, joka pyrkii, niin kuin tarvitsee paljon vapautta, on aika yksilöllinen tapaus ja ei, on aika vaikeakin ehkä sovittaa niin kuin oma tila versus muut ihmiset, että tarvii yhteyttä, mutta hyvin omilla ehdoilla. Pyrkii aina, tarvitsee paljon vapautta ja pyrkii aina parantamaan, hoivaamaan, auttamaan jollain tapaa, mutta hyvin yksilöllisesti, omalla tavalla, omintakeisesti. Ja sitten tämä keltainen tähti. Sieltä mun sivuilta sä saat sen, näkyykö nyt tämä keltainen tähti kaikille tässä? Näkyy.
niin sieltä mun sivuilta löytää sitten sen laajemman luonnekuvauksen sekä sille syntymämerkille, niin se tähdenjumaluus oli nimeltään Lamat, ja se on, tästä voi lukea, taivaan ja Venusplaneetan jumala. Ja maijat kutsuvat Venusta myös nimellä suuri tähti, koska Venusplaneetta oli muinaisille maijoille tämän maaplaneetan kaksoissisko. Hyvin tärkeä. Niin, tämä kuva on mun opiskelumateriaalista, joka löytyy myös mun verkkokaupasta. Että tämä luonnekuvaus on tässä vähän lyhyempi kuin siellä mun nettisivuilla. Mutta susta löytyy tätä samankaltaista laatuasi, apinan iloisuutta, nuorekkuutta, alitajunnasta virtaavaa taivaanvaeltaja, energiaa, avaruuden lähettilästä, tähti, viisaus sinussa ja semmoinen elämänkokeneisuus ja vähän seikkailuhenkisyyskin ja yllättävät ratkaisut, kyky ottaa riskejä. Ja sun tärkein laatu on tämä valkoinen peili, eli sun haastaja. Ja haaste on aina jokaiselle ihmiselle, se on niinku se oman voiman toinen puoli, ja tämän peilin teemoja on tietenkin myös sun persoonassa, mutta tämä on se laatu sinussa, joka pistää sut kasvuun, ei päästä helpolla aina, haluaa vahvistaa sut. Ja peili on semmoinen totuuden miekka, rehellisyys, avoimuus, kiltteys, lempeys, ja kun tähti on semmoinen hyvin energinen puuhakas laatu, niin peili muistuttaa aina, että pidetään nyt maayhteys ja maadottuneisuus ja mennäänpä vaan askel kerrassaan ja pidetään ihmissuhteet virtaavina ja rehellisinä, ettei sen et synny niitä takkusuuksia liiasta kiltteydestä tai liiasta sietokykyisyydestä. Ja peili muistuttaa myös, ettei luottaa niinku siihen intuitiiviseen tähti tietoosi, mikä sulla on, eikä liikaa niin kuin järkeille tai analysoi, vaan antaa niin kuin intuitiolle tilaa. Että nyt hypättiin jo seuraavalle sivulle. Keltaisen tähden ydinteemathan on nokkeluus, vilkkaus, se on semmoinen sosiaalinen älykkö tai sosiaalinen erakko, hyvin taiteellinen, eleganssi ja kauneuden tajunen. Aina pyrkii luomaan harmoniaa, rakkautta, hyvinvointia. Niin sä varmaan tunnistat nämä, Mikko, itsestäsi, koska miksi sä muuten vaikka pitäisit tällaista ihanaa videoblogia ja jakaisit sun asioita muiden kanssa, muidenkin avuksi. Nimi on harmonian lähteelle. Niin, ja sen nimi on just näin. Tähti luo harmoniaa ja tasapainoa, just näin. Ja sä toimit tämän esimerkin kautta tiennäyttäjänä myös muille. Ja tähti on energinen ja puuhakas leikki, sä pyrkii aina toimimaan rakkaudesta käsi. Ja sit mieli tarvitsee jatkuvasti stimulointia, vuorovaikutusta, uusia asioiden oppimista. Ja tähteen liitetään niinku semmoinen kani, semmoinen, joka tarvii niinku yhteisöllisyyttä, vuorovaikutusta, tekemistä, menemistä. Se on hyvin semmoinen energinen tekijä, jolla ajatus raksuttaa koko aika. No, vaikka näytä siltä, niin kyllä raksuttaa. Niin. Se on siellä pinnan alla. Toi on keltainen tähti, esimerkiksi toi Sauli Niinistö tai Andy Hopi, joka on perustanut sen täysin tekijäakatemian. Niin, et ulospäin voi olla hyvin rauhallinen, mutta sisällä on valtavasti energiaa. Sen takia kasvuteemoja on sitten liikajärkeily ja liialliset ajatteluprosessit ja sitten liikakiltteys, joillakin on sotkuisia ihmissuhteita, joskus jopa taisteluhaluinen, epäharmonisuus, jopa itsetuhoisuus. Et keltaiseen tähteen liittyy semmoinen ydinteema kuin herkän mielen äärimmäisyydet. Ja se on niin kuin kiltti, sietokykyinen, liiankin sietokykyinen. Ja sitten kärpäsistä voi tulla härkäsiä helposti, jos ei se tasapaino ole itsellä koossa.
Mutta kun sulla on opasenergianakin tuo keltainen aurinko, ja aurinko on pyyteetön rakkaus, pyyteettömin, täydellisin, semmoinen niin kuin tosi korkeat ideaalit ja ihanteet, niin kyllä mä sanoisin, että se ylipappi on sinussa ollut aina. Et ehkä se on vaan pitänyt löytää itsestään elämän matkan aikana. No, mä haluaisin laittaa sitten tähän sun sellaisen jutun seuraavaksi. Kun sä oot syntynyt keltaisena tähtenä, ja sulla on gregoriaaniset synttärit aina 1.4., niin keltaisena tähtenä sinä kuulut tällaiseen elämäntehtäväperheeseen, galaktinen elämäntehtäväperhe, johon kuuluvat kaikki ihmiset, joiden syntymämaijamerkki on sininen yö, keltainen tähti, punainen taivaanvaeltaja tai valkoinen peili. Ja aina 1.4. sä vaihdat energiaa. Sä käyt näitä kaikkea neljää laatua läpi. Huom, se sun kasvuhaastajakin on siellä. Ja myös se sun alitajunta taivaanvaeltaja. Eli sä synnyit 0-vuotiaana tälle planeetalle, otit ensi henkäyksen, susta tuli keltainen tähti. Niin kun sä täytit 1 vuotta, niin susta tuli taivaanvaeltaja. Kun sä täytit 2 vuotta, sä tulit valkoisen peilienergiaa. Kun sä täytit 3 vuotta, sininen yö susta tuli. 4-vuotiaana taas tähti, 5-vuotiaana taivaanvaeltaja, peili, yö. Eli sä käyt aina niin kuin näitä 4 laatua läpi. Peilin vuodet on ehkä niitä tärkeimpiä, ja sellaisessa sä oot just nytkin menossa. Että sulla on ollut aika tärkeä vuosi viime huhtikuusta asti. Kasvaa johonkin sun parhaimpiin mittoihin. Ja jos universumi on päästänyt sua helpolla, niin se tarkoittaa, että parasta sinua on nyt lingottu sieltä esiin ehkä. Tai sitten se on ollut sun elämäsi huikea vuosi. No, mä selitän, mistä tää tulee. Tuossa on se sun syntymämaijamerkki. Mutta tää vuosienergia tulee siitä, että mikä päivä, ja tää teille kaikille tää sama juttu, mikä päivä on maijakalenteri Tzolk'inissa, kun sulla on gregorianisessa synttärit, niin se päivä määrittelee, että mikä vuosi ja missä energiassa sulla alkaa. Ja Mikalla on nyt 1.4. synttärit, niin Tzolk'in kalenterissa on 1.4. semmoinen päivä kuin 163. Ja se on tässä. Ja nyt mä näen, että Mikko tulee tähän, sori nää mun kuva, tästä tulee sun vuosienergia. Nyt huhtikuusta eteenpäin. Eli se kestää aina synttäristä synttäriin, eli vuoden kerrallaan. Täällä on viiva ja 2 pistettä, ja sitten täällä tulee tämmöinen sininen yö. Eli sä tuut nyt siihen yön energiaa, ja 7. vuosi 13 vuoden syklissä. Ja pieni hetki, niin näytän teille 13 vuoden syklityksen, joka tähän liittyy. Sen lisäksi, että sulla vaihtuu aina se vuosienergia, niin pitäisikö mun zoomata tätä vähän? Tehdään sitten näin. Nyt toivottavasti kaikille näkyy. Tämmöinen. Joo. Eli nyt huhtikuussa, tässä näkyy se sun perhe kanssa, että sininen yö, keltainen tähti, taivaanvaeltaja, peili. Tämä on se sama kuvio. Näitä sä käyt aina läpi. Niin sininen yö tulee olemaan se sun energia nytte. Ja siellä oli luku 7 siellä ruudun keskellä. Eli sä tuut 13 vuoden syklissä 7. vuoteen. Tässä kuviossa yksi laatikko on 1 vuosi. Sun vuosi vaihtuu aina sun syntymäpäivässä, eli Mikon tapauksessa 1.4. Eli 1 laatikko on 1 vuosi, Mikolla vaihtuu vuosi 1.4. ja ne vuosilaatikot muodostaa aina 13 vuoden sykliä. Niin 1.4. tänä vuonna sä tuut tähän 13 vuoden syklistä tähän keskimmäiseen vedenjakaja vuoteen, eli 7. vuoteen. Sehän on niinku 13 keskellä. Siellä on 6 vuotta ennen ja 6 vuotta tämän jälkeen, niin sä oot tosi tärkeällä vedenjakajalla ja sen sinisen yön kanssa. Ja viime vuoden, tästä mä jo heti sitten näen, että sä oot ollut
viime 1.4.23 vuonna, silloin sulla alkoi vuosi sitten tämä kutosvuosi, ja tällöin se, sen energian tämä peili. Eli sä oot ollut tärkeässä kasvuvuodessa viime huhtikuusta asti, jossa universumi on sun omalla haastemerkillä, sillä peilin energialla, pyrkinyt järjestämään kaikki sun elämän asiat sellaiseen järjestykseen, että sieltä on jotain lähtenyt pois, jotain tullut tilalle, mutta tarkoitus on ollut kutosvuonna rytmisenä säätyä sun täydellisempään orgaaniseen tasapainoon ja rytmiin, jossa on niin kuin kaikki sun voimat tasapainossa, sun feminiini, maskuliini, sun maallisuus, sun henkisyys, sun kypsät ja epäkypsät puolet. Se on niin kuin semmoinen go with the flow -vuosi ollut, jossa turhaan karsittu, jotta se todellinen sinä ja tasapainoisin sinä pääsee esiin. Että sä tulisit semmoiseen sun omaan orgaaniseen rytmiin, sun luonnolliseen sykkeeseen ja rytmiin, että sä olisit täysin niin kuin sun voimassa ja tasapainossa. Ja tällaisilla teemoilla se viime vuosi on nyt sitten järjestynyt. Nyt tämä 7. vuosi, mikä energiahan vaikuttaa, jos se on ollut siellä mukana jo jonkun aikaa, ehkä pidempäänkin, mutta tarkka hetki on nyt 1. huhtikuuta tänä vuonna, kun on sun synttärit. Siellä sinisen yön energioissa 7. vuosi, siellä säädytään täydelliseen tasapainoon. Siellä virittäydytään niin kuin kanavaksi. Siellä kaikki asiat tulee esiin niin, että mikään, mikä ei tue sun tasapainoa, nousee käsittelyyn. Ja tämä on aika tiukka vuosi, tämä 7. vuosi. Niin kuin se voi olla semmoinen kriisin tai hekuman vuosi. Että kaikki, mikä on vähänkin epäsynkassa, niin nousee suurennuslasin alle. Että mikään ei pääse läpäiseen sun nyt sitä parasta sinua. Hyvin vahva elämän vedenjakajavuosi. Toiset ihmiset eroo, toiset muuttaa maasta, toiset vaihtaa työpaikkaa, toiset entistä tiukemmin pysyy valitsemallaan tiellä. Oli se mikä se oli, niin tässä niin kuin ihminen virittyy kanavaksi sisäisen ylipappinsa äärelle. Ja tulevana vuonna sulla on nyt tämä sininen yö sitten sun energiana. Et vaikka sun syntymämerkki on se P-tähti, niin toi yö siellä kuitenkin on nyt sit sulle se tämän vuoden juttu. Ja tämä yö näkyy myös sun persoonassa. Näitä juttuja, näitä vuosienergioita, jos haluat tietää henkilökohtaisesti, mikä on sun vuosienergia, sanon tämän nyt kuulijoille, niin aina voi mennä päivikaskimäki.com ja sitten sieltä verkkokauppa. Sieltä löytyy mun nämä Maija-kurssit, osa 1, osa 2 ja osa 3. Niin tämän vuosienergian mä neuvon siinä kurssiosa 2, että sä voit itsekin tietää, että mikä vuosienergia sulla on menossa ja mikä on sun elämäntehtävä perhe. Sieltä löytyy muuten ihan uusi juttu, eli kaikille 5 elämäntehtävä perheelle on oma kokoontuminen huhtikuussa, että pääsee niin kuin tapaamaan niitä, että jos Mikko vaikka tulisi siihen elämäntehtävä perheeseen, joka on huhtikuussa sen meidän tapaaminen, niin siellä olisi kaikki yöt, tähdet, taivaanvaltiot ja peilit sen illan aikana vaan paikalla. Ne on esitelty, se on semmoinen niin kuin elämäntehtävä perhe meditaatio, sekin löytyy sieltä mun verkkokaupasta. Niin, mutta joo. Nyt 1.4. sä tuut tähän sinisen yön energiaan ja siellä sitten sininen yö, unelmoiva, mystinen, unennäkijä, intuitiivisuus, vaistovarainen tieto, elämän talon perustukset laitetaan järjestykseen, asiat tehdään vakaudella ja pidetään ehkä vähän tiukempaa rajaa itsen ja muun maailman kanssa, että se oma koti tulee entistä tärkeämmäksi, se oma yksityisyys. Ja yö on semmoinen, arvostaa turvallisuutta, järjestelmällisyyttä, yksityisyyttä, mutta yöt yleensä näillä vakailla, yö on semmoinen hyvin pitkäjännettäinen ja sitoutumiskykyinen laatu, niin yöt yleensä luovat jollain tavalla historiaa. Et niin kuin säkin nyt te unelmoit niin sanotusti näkyväksi tämän sun videoblogin kautta asioita, niin
sä jätät sun joka kerta vahvan perinnön jälkeesi, seuraajillesi. Ja me ei edes ymmärretä, miten paljon niin kuin me voidaan olla inspiroimassa ja auttamassa toisia ihmisiä, niin kuin säkin teet, Mikko, nytte. Ja sä unelmoit niin kuin ihmisille asioita, tuot asioita näkyväksi. Mutta että tänä vuonna niin kuin sinisen yön energioissa saat 7 yönä, niin sun oppaaksi tulee Kotka. Tässä, mikä alkaa nyt 1.4.24 ja loppuu sitten sinne seuraaviin synttereihin. Eli Kotkan näkeväisyys, perspektiivi, visio. Kotka voisi olla sun voimaeläin, että miten asioita katsotaan laajemmasta mittakaavasta. Ja mä tuossa kävin kurkkaamassa, että myös sulle tärkeä juttu on Kotka. Niin tää on semmoinen vuositiekkö, Mikko, missä sun niinku sielutehtävä ja ihmistehtävä säätyy tasapainoon. Tämä on todella voimakas niinku, ja vielä 7 vuosi, jossa sun kaikki niinku asiat säätyvät ja tulevat esille ja pyrkivät säätymään tasapainoon. Että sä olisit todella niinku sen uuden kultaisen aikakauden niinku ihminen. Että monille majoillehan yö jumaluus eli Agbaal oli alisen ja pimeyden jumala, se jaguari jumala, joka matkasi aliseen laskeva auringon myötä, joka oli se pimeässä näkijä, joka kuunteli alitajunnan viestejä, mystinen, vähän tuntematon laatu, niin nämä on nyt näitä sinisen yön tiettyjä teemoja. Soturi rohkeutta siellä tarvitaan ja soturi onkin tukenasi. Mutta yö on semmoinen, että kaiken, minkä voi unelmoida, visualisoida, sen kaiken voi myös vastaanottaa universumin äärettömistä lähteistä. Eli voimallinen unelmien ja unelmien toteutumisen vuosi. Meni ihan kylmät tarjat, kun puhut tuosta. Niin, ja mä haluaisin nostaa tähän nyt sitten vielä sellaisen jutun, tiedätkö, miksi tämä on myös niin voimallinen, että mennään kurkkaa toi Zolkin kalenteri uudestaan, kun meillä ihmisillä, meillä on itse asiassa kaikilla kaksi maijasyntymämerkkiä. Meillä on se maijasyntymämerkki, joka sulla on nyt siellä sinisen käden aaltojaksossa, toi keltainen lunarinen tähti, joka kuuluu tuohon elämäntehtäväperheeseen, josta tulee nämä vuosienergiat 13 vuoden syklissä. Mutta sitten meillä on sielumerkki, psykrono, joka kertoo meidän niinku sielullisuudesta siinä ihmisyydessä, että syntymämerkki on niinku ihmisyys, kaikki inkarnaatiot, kaikki potentiaalit, kyvyt, kasvuteemat. Tämä on niinku se ihmisyys, tämä syntymämerkki. Mutta sitten meillä on sielumerkki, psykrono, jota mä kutsun voimamerkiksi. Ja se kertoo niinku sellaisesta sielullisuudesta, intohimosta, mikä on niinku meidän ydinvoima, mikä on vähän niinku meidän sielutehtävä. Ja yllättäen nyt, kun me ollaan kalenterissa menossa tässä keltaisen siemenen aaltojaksossa, joka loppuu tänne päivää 156, 25.3. niin sun psykrono, sun sielutehtävän merkki on tämä ruutu 155, sininen kristallinen kotka. Se on tässä. Ja se on tässä 10 porttipäivän pötkylässä. Me ollaan tänään ruudussa 151, niin 1, 2, 3, 4 päivän päästään sun voimamerkin, eli psykronon energia 24.3. Mutta tämä on oikeastaan ollut tätä sun sielutehtävän voimamerkienergiaa koko tämä siemenen aaltojakso 13.3. alkaen. Että miten sulla on mennyt, Mikko, 13.3. alkaen, mitkä asiat on noussut pintaan, tämä meidän tapaaminenkin, kevätpäivän tasaus tässä. Tänään. Nämä on kaikki nyt niin kuin siinä sun sielutehtävä aaltojaksossa. Et tee vähän aikamatkaa, että mitä kaikkea muuta sulle on tällä jaksolla nyt tapahtunut 13.3. alkaen. Ja pidä vaikka pienet juhlat täällä ja fiilistele, että mitkä energiat ja unelmat ja unet sulle näyttäytyy siellä näissä energioissa sitten siellä 24. päivä kieppeillä. Onko toi kysymys vai joku semmoinen toteamus? Toteamus.
Tee havaintoja ja kirjoita ne itselle ylös. Kiitos, olipas mielenkiintoista. Haluatko pitää pienen tauon vai pitäisikö me eihän me tänään mitään hirveän pitkää video tarvitse, jos sulla alkaa, sanot vaan kun alkaa niin. Joo, mutta sen takia mä halusin vielä palata tähän, että sä oot tulossa nyt vuosienergiaa, jossa sä oot sininen yö. Niin muistaaks, kun mä sanoin, sä oot nyt 7 vuodessa sinisenä yönä, niin sun oppaaksi tulee kotka. Eli se sun oma sielutehtävä, intohimon laatu löytyy tästä sun vuosienergiasta. Eli voisiko sanoa, että sun sielu ottaa todella vahvasti ohjakset, alkaa opastaa sua entistä vahvemmin nyt. Ja on jo tietysti tehnytkin sen, mutta se sun sielu tekeminen ihan konkreettisestikin, kun siellä on kotka tämän vuoden oppaana, niin tämä on hyvin merkittävä vuosi, mihin sä oot lähdössä, koska tätä mä tarkoitin, että ihmisyys ja sielullisuus on nyt mukana tässä koko vuoden teemoissa. Et sellaista. Ja kotka aina opastaa katsomaan laajemmin. Ja mulla on pakko jakaa. Mulla oli viime kesänä, niin siis oli aika huikea toi viime kevät ja kesä sille, että mullahan oli silloin keväällä, mulla oli täällä vielä, mitähän mulla oli, ehkä 200 tilaajaa tässä kanavalla. Ja sitten mä olin silloin, siihen aikoihin kävin tuolla Mustiolla kylässä ja siinä meni kotka lensi siitä niin kuin vähän sen niin kuin metsän puiden alapuolella, mutta se meni niin kuin semmoisen järven yli. Sitten se niin kuin varjo näkyi siitä, tai se heijastui siitä järvestä, ja se vitsis oli iso. Siitä tuli niin kuin semmoinen vähän siis joo, semmoinen mystinen fiilis, mutta myös vähän niin kuin rupesi pelottaa, että se oli niin yllättävän iso se lintu, että sitä ei niin kuin tajuu ennen kuin se menee siitä niin kuin meni aika läheltä, mutta sillä oli ehdottomasti joku merkitys. Siis voimalintu, voimaeläin, opastaja ja tosi tärkeitä nuo symbolit. Ja sitten jos ajattelee vaikka kotkaa ja se oli se kristallinen kotka, niin sullahan, sä oot niinku kristallisointu muodostaa harmonian sen sun syntymämerkin soinnun kanssa. Eli sä toimit itsessäsi jotenkin tosi harmonisesti ja tasapainoisesti. Sä osaat tehdä valintoja, jotka hyödyttää koko yhteisöä. Ja kotka on niin kuin semmoinen yhteisöllinen auttaja, koolle kutsuja, visionääri, luonnollinen auktoriteetti. Ja sitten se kristallinen 12 sointu on niin kuin verkostoituminen, yhteisöllisyys, semmoinen halu auttaa ihmisiä laajemmin ja niin kuin toimia yhteisöissä yhteisöllisesti, tuoda ne kotkan visiot sen oman yhteisön jakoon, niin varmaan sä jo tunnistat, että itsessä sussa on tällaisia puolia ja esimerkiksi tämä videoblogin pitäminen, kaikki semmoinen kumpuaa just sieltä sun kristallisen kotkan niin kuin sielutehtävän teemoista, sun voimamerkin teemoista, että sä käyt sisäisiä omia prosesseja, mutta sitten sulle tulee tarve jakaa se sun yhteisön kanssa. Semmoinen vapaus, mutta sit tarve tuoda se yhteisöön jakoon ja auttaa kaikkia. Joo, ja sitten se on myös, mä en tiedä mitä mieltä sä oot toisesta länsimaisesta astrologiasta, mutta siellä mulla on niinku kaikki ne johtavat merkit mun kartalla, että se mulle silleen mä en ole koskaan halunnut niin kuin johtaa, enkä mä ole koskaan, mä oon aina ollut se, joka niin kuin jää sinne. Ei. Mä oon se, joka niin kuin eniten niin kuin aina tavallaan on sitä vastuuta karannut. Mutta sitten se on varmaan just johtunut siitä sisäisen lapsen äänestä, että kun se on niin voimakas, että eihän se niin kuin sisäinen lapsi laita energiansa mihinkään semmoiseen, mistä se ei tykkää itse. Että se on ihan eri juttu niin kuin nykypäivänä, että kun on niin selkeä se
yhteys siihen, että hei, että mä en tiedä, onko se joku suomalainenkin juttu, että se yhdessä tekeminen semmoisessa, kuitenkin semmoisessa tietyssä kuplassa, että on se turvakupla, semmoinen sisäänpäin kääntyneisyys ja sitä kautta niin kuin yhdessä tekeminen. Että on se sisäinen maailma, missä me ollaan turvassa ja saadaan niin kuin vaikka sanoa sille kaverille, että hei, mä en jaksa tänään tulla. Tehdäänkö ensi viikolla tai vaikka ehkä ensi vuonna. Mutta sille, että se on ihan, joo, ei mitään kiirettä. Että tavallaan se aikakäsitys tässä ajassa on myös, se kun on muuttunut, niin se on mahdollistanut semmoisen kiireettömyyden ja semmoisen rauhan. Että mulla on ihan heti, jos mä vähänkään aistin jossain sitä stressiä, niin mä heti aistin sen. Koska mä oon niin herkkä, että mä heti aistin, että hei, pitäisikö tuosta sanoa jollekin, mutta en mä nyt viitti, en mä jaksa siitäkin sanoakaan, että kyllä ihmiset itse sitten saa. No se keltainen tähti sinussa kyllä uskaltaa vähän sanoakin ja tarviikin vähän sellaista. Se on se ääretön herkkyys. Mutta sitten se on jännä, Kotkahan on niinku johtava laatu, vahva minään suuntautunut laatu. En tiedä, jos tunnet veli Martin Kaitelia. Tiedän, niin. Joo, me tavattiin kesällä. Veli on sininen kotka syntymämerkiltä ja hänessä on se saman tyylinen vähän energia kuin sussakin. Et sehän on niin kuin, kotkahan on niin kuin näkijä, mutta se tarvii olla omissa oloissa, omassa vapaassa tilassa, fiilistellä ja todella vahva vapauden tarve. Mutta sitten kun sieltä tulee, se joku juttu on meditoitunut itsessä ja visualisoitunut mielikuvituksissa valmiiksi, sitten sen haluaa tulla jakamaan ja sitten ne on ihan huikeita ne visiot, mitä voi jakaa, jos ajattelet itteeskin. Et se on niinku erilaista johtajuutta, se on niinku sydänten johtamista. Joo, mulla on joku semmoinen, siis musta tuntuu, että se varmaan liittyy myös tuo yö siihen pelkoihin ja semmoisiin, että mulla on itsellä ollut vähän ehkä semmoinen elämänkatsomus viimeiset vuodet, mitä kaikki ei välttämättä ymmärrä ihan kaikki sitä, että mä oon mennyt niitä pelkoja kohti silleen kehollisesti kohdannut aika paljon juttuja, niin mulla on semmoinen olo, että siellä Egyptissä on joku juttu mulle, että mä oon luultavasti menossa sinne nyt tänä vuonna ekan kerran, ja se oli hassua, koska mä tein semmoisen manifest, tai miksikä niitä sanottaisi, semmoisia, niin kuin mä tein semmoisen kirjeen mun tavallaan 5 vuotta tästä eteen. No se oli silloin 2022, kun mä tein sen kirjeen. Mä kirjoitin paperille mun kaverille kirjeen, kun mä olisin niin kuin Puolassa tästä viisi vuotta eteenpäin, eli 2027 vuonna. Ja että mä olin just tullut Egyptistä, että mä kuulemma asuin Egyptissä siinä tarinassa ja sitten tein musakeikkoja siellä ja mä olin tulossa niin kuin Puolan kautta. Mä nukuin siellä yhden yön, niin sitten olisin tullut niin kuin Suomeen ja kyselin kaverilta, että hei, lähdetäänkö kahville. Mutta joo, että mä semmoisen niin kuin jo 2 vuotta sitten laitoin ilmoille, niin se nyt näköjään tapahtuu vähän nopeammin kuin piti tapahtua. Mutta siellä on jotain semmoista tietopakettia siellä Egyptissä, mitä mulla on semmoinen olo, että pitää käydä vähän tutustua. No täytyy sanoa, että nyt kun itse olin siellä helmikuussa, niin en tiedä huomasitko, mutta mulla oli siis se matka Egyptiin ja sitten mulla oli siinä ryhmässä, itse asiassa veli Martin oli mukaan vetämässä ja sitten meitä oli 21 ihmistä siellä yhteensä. Se oli kyllä käsittämätön, mitä siellä pystyi kokemaan ja mikä on sen anti niin kuin näin jälkeenpäinkin, että jotenkin itse koen sen, että Egypti nyt on aika merkittävä paikka, jossa sitä muinaisen Atlantiksen viisautta on sen tuhon jälkeen tallennettu. Ja niin tuntui jotenkin luontevalta, että se muinainen viisaus siellä ehkä jopa nykyisten temppeleiden paljon, paljon myöhemmältä ajalta kuin mitä on nämä, mitä me nyt nähdään siellä. Mutta siellä se niin kuin on ja se sieltä jotenkin pyrkii nyt nousemaan ja en ihmettele, että se kutsuu ihmisiä ja suakin. Että tavallaan herättää se alkuperäinen
korkeaviritteinen kehomme, joka meillä on ollut Atlantiksella, niin uudestaan nyt näissä energioissa, niin jotenkin se paikka, mikä on lähinnä sitä muinaista Atlantista, voisi olla just Egyptin alue tai Välimeren alue yleensäkin. Koska joo, mä näkisin, että no Maltan saarilla on kyllä Atlantiksen energiaa ehkä parhaiten tavoittaa, mutta kyllä myös Egypti. No se on niin yksilöllistä. Mä itse jotenkin sille nähnyt semmoisen regression, missä mä oon niin asunut Atlantiksessa hobittina. Ja sitten mä olin sieltä tuli joku semmoinen sisällissota sinne, just sen teknologiaa varmaan joku, jotain sekosivat siellä. Ja sitten mä karkasin sieltä semmoisella botskilla Egyptiin ja en tiedä, miten kaukaa tuo on haettu silleen, mutta se jotenkin tuntuu, mä oon aika moneltakin kuullut, että ne on nähnyt samanlaista, että ne on Atlantiksesta karannut Egyptiin. Mm. Ja oliko niin, että ennen Atlantiksen tuhoa sieltä jo alettiinkin siirtää, siellä oli siis valo ja varjo, Belian pojat ja ne ykseyden palvelijat, tämä on yksi näkemys, ja Belian pojat edusti sitä varjoa, niin että sieltä alettiin sitä huipputeknologiaa ja niitä kaikkea siirtää jo turvaan. Ja ilmeisesti Egypti oli se, johon niitä lähdettiin siirtämään, mutta että olen ymmärtänyt jotenkin, mulle resonoi se, että siellä ei ole silloin vielä ollut niitä pyramideja eikä mitään rakennelmia, että ne on sitten alettu rakentaa esimerkiksi Thot smaragditauluissaan. Ja Thotistakin kerrotaan, että Thot rakensi Gizan pyramidin ja tallensi sitten Atlantislaisen avaruusaluksensa ja kaikki korkeateknologiset laitteet sinne pyramidin alle tai siihen pyramidiin Gizassa. Mutta tämä on vain yksi näkemys, niitä on paljon. Mutta tämä on totta, mä oon kuullut kanssa, että moni on kokenut, että potskilla lähdetään, niin kuin poistutaan Atlantiksen mantereelta ennen kuin se sitten tuhoutuu ja vajoaa nykyiseksi Välimereksi. Se alue. Se on aika huikeeta. Mä oon kuullut siis ihan tutuilta, että mä oon nähnyt ihan samanlaisia juttuja. Se todennäköisyys on, no ei mä tiedä, ei sitä tarvii ajatella järjellä, mutta sillä, että se on vaan niinku todennäköistä mun mielestä, että sit niin on tapahtunut, jos se nyt on niin monella se näkyy. Kyllä. No sun voimamerkki on kotka. Luota mielikuvituksesi siipiin ja näkyihisi ja mielen maisemiin, koska se on meidän tärkein työkalu. Mutta tähän väliin, jos saan sanoa tällaisen maallisen kommentin. Tämä on ollut niin inspiroiva, me voitaisiin jatkaa, mutta mulla on sellainen juttu, että mun pitäisi valmistautua vielä tänä iltana alkavaan toiseenkin tällaiseen mun omaa online-iltaan kevätpäivän tasauksen kunniaksi, niin me voidaan lopetella ihan hyvin. Niin, no me ollaan itse asiassa kotoa tunti 18 minuuttia. Onhan tässä ollut aika paljon jo kaikkea. Mutta on. Joo. Kyllä me voidaan lopetella. Tämä oli ihan hyvä paketti tähän porukalle. Sopiiko, jos otetaan pari kommentit ja sitten lopetellaan? Joo, meinasin just sanoa, että jos ihmisillä on kysymyksiä tai kommentteja, niin voitaisiin katsoa. Täällä toi EP:kin laitteli taas, että vihjettä, että olisikohan mun aika mennä keittää kahvit. Kiitos. Joo, sitten olisiko täällä jotain? Metanaa ja pullapitko. Olisiko hyvä yhdistää? Ei välttämättä. Joo. Mä katson, onko tää mitään kysymyksiä. Täällä on paljon juteltu. Odotapas nyt. Joo. Mulla oli toi Tiina Pitkänen vieraana. Me puhuttiin paljon tuosta lemmuriasta ja kaikesta. Tiina on mun ihana kaveri. Joo, mä huomasinkin, että olitte vissiin jotain yhteistyötäkin tehnyt. Joo, me ollaan vuosien saatossa tehty aika paljonkin yhteistyötä. Mutta joo, Tiinalla on se lemuria. Tai Atlantis.
Joo, Tiina oli kyllä tosi, mä hänestä aistin kyllä jotain tosi semmoista korkeavärähteistä, että on erityinen ihminen, että varmasti tehdään joku uusikin video sitten. Hän aika tässä lähelläkin asuu, niin voi olla, että tehdään paikan päälläkin. No niin. Mutta joo, täällä tuli kiitoksia vaan, ja Aurinkoleijona sanoi, että sillä oli kysymys tuolla. Joo. Täällä on niin paljon kommentteja. Tuolla. Kuinka paljon linnajakso vaikuttaa omaan merkkiin tai psykronomerkkiin? No, kyllä se tietyllä tapaa, että onko punaisessa linnassa vai vihreässä linnassa, niin kyllä se antaa semmoisen oman perspektiivin siihen luonteeseen. Mutta kyllä se syvimmiten tulee siitä omasta syntymämaijamerkistä ja psykronomerkistä. Mutta jos on vaikka punaisessa linnassa, niin on ehkä enemmän tunnepainotteinen ihminen tai vihreän linnan ihmiset on vähän rauhallisempia ja sinisen linnan ihmiset on aika toimeliaita. Ja et kyllä se sieltä. Valkoisen linnan ihmiset on analyyttisempiä. Keltaisen linnan ihmiset on jollakin tavalla kypsyttäviä, kypsytteleviä, esiintymiskykyisiä ja niin edespäin. Kyllä se vähän vaikuttaa. Ja jos haluaa niin kuin tutustua ihan näihin maja-astrologian alkeisiin, niin siellä on tosiaan sellainen kurssisarja 1, 2 ja 3 siellä mun verkkokaupassa. Ne on siis parin tunnin tallenteet 9.90 ja kaikki nämä matskut sisältyy. Niin voi niin kuin itsekin alkaa seurailemaan niin kuin päivä kerrassaan, että mitkä energiat ilmoilla, koska se helpottaa. Joo, mä laitoinkin sen videon alapuolelle sen linkin sun sinne sivulle. Hei, sinne voisi myös laittaa se omamaija.fi, koska sehän on semmoinen, että sieltä ihmiset saa psykrono-luonnetulkinnan ja nämä vuosienergiat ja niiden tulkinnat, että ei tarvitse mistään kauheasti tietää mitään, kun saa tietää aina, että mikä on päiväenergia, miten se vaikuttaa itselle henkilökohtaisesti. Ja sitten saa kaikki nuo luonnetulkintalaskurit sieltä käyttöön. Ei tarvitse tietää, kun syntymäpäivä ja vuosi. Niin se oma Maijan palvelu on ehdottomasti semmoinen. Pistetään sen sinne saman tien, niin ei unohdu. Joo, kiitos paljon, kun sä pääsit tänne tulemaan. Ja kiitos paljon ihanasta tulkinnasta. Oli kyllä kylmiä väreitä, meni useammankin kerran. Joo, kiitos sinulle. Oli ihana tehdä. Vaikka se oli tällainen, ei nyt niin, mutta siinä oli ne tärkeimmät nyt, niin kuin, ja mikä synkronismi siinä näkyy, että täydellinen hetki juuri näissä sun energioissa tehdä sulle tällainen katselmus. Kyllä, oli jo aika huikea hetki. Hei, kiitos Päivi oikeasti tosi paljon. Mä pohdin niin paljon, mun pää on ihan vaikka en näytä siellä, niin se käy vähän ylikierroksilla tuolla niin kuin pohdiskelee kaikkea ja niin kuin, tämä on niin kuin tosi siistiä, että on tämmöisiä työkaluja meillä, mitkä niin kuin pystyy jotenkin tuoda merkitystä elämään. Et kun meillähän sehän niin kuin on niin, että meidän sisällä on se tieto, että sittenhän se on vaan niin kuin se just se tavallaan peili se astrologia, että se tuo meille esille ne meidän sisällä olevat paketit tai tietopaketit. Se on aika huikea juttu. Teet tosi tärkeää työtä kyllä. Kiitos. Ihana kuulla. Ja ihana sunkaan jutella tälleen, koska mä niin tykkään tuosta energiasta. Ja mulla on itse asiassa, kato, sininen apina on mun voimamerkki. Niin mehän ollaan, kato, ja sen mun apinan opas on vielä kotka. Niin meillähän niin paljon kato yhteistä, niin on helppo tälleen. Leikkiä yhdessä. Niin, kyllä. Universumin äärettömyyksissä. Allekirjoitan kyllä ihan samat fiilikset, että on semmoinen mukava energia tässä. Samoin kiitos sullekin. Sullakin sun toi energia on resonoinut mulle
siitä tuolta viime kesästä, kun olit siellä Festiva Magikassa ja silloin kuuntelin sun luentoa, niin olen varmaan katsonut sitäkin ennen jo sun videoita, niin mulla on ihan samat fiilikset, että resonoi tosi paljon toi sun energia. Loistavaa, ihana kuulla. Se on niin tärkeää, että mutta se ehkä just korostuu tässä ajassa, että se semmoinen helppous niin kuin omien kanssa niin sanotusti jakaa. Niin se on semmoinen luonnollisuus. Kaikki turha pönötys on pois. Kyllä. Silloin se on niin kuin sitä aidointa, viattominta. Yes. Kiitos. Ja kiitos chattiväelle sinne ja pistäkää Päivin jutut kaikki tilaukseen ja myös tykätkää tästä videosta, jos tykkäsitte tästä lähetyksestä ja kaikkea hyvää sinne kevätpäivän tasauksen fiiliksiä sinne ihmisille ja koittakaa mahdottua. Ihanaa kevätpäivän tasauksen juhlistamista ja kiitos, mahtavaa, että olitte mukana. Noniin. Ja kiitos, että katselette sitten tallennetta. Nimenomaan. Kiitti, moi. Kiitti, pitäkää moi. Huolta itsestänne. Moi moi.